Moi! Tänään mä haluan puhua suomalaisista etunimistä. Suomessa on paljon etunimiä ja sen saa valita aika vapaasti, mutta meillä on kuitenkin muutama sääntö, joita täytyy seurata etunimen valinnassa. Etunimi ei tietenkään saa olla merkitykseltään sopimaton tai tuottaa kantajalleen haittaa. Sukunimeä ei myöskään saa antaa etunimeksi, vaikkakin Suomessa on joitakin nimiä, joita voi käyttää sekä etu- että sukunimenä. Lisäksi Suomessa ei suositella sellaista kansainvälistä nimeä, jossa on suomen kielelle vieraita äänteitä. Mä katsoin listaa hylätyistä etunimistä ja Suomessa ei saa antaa etunimeksi nimiä kuten Lucifer, Hades tai Julmahurtta. Tarviko tätä edes selittää? Voi lapsi raukkaa. Suomessa lapselle saa antaa korkeintaan 3 nimeä ja useimmiten jokaisella onkin ainakin toinen etunimi. Tämä toinen ja kolmaskin nimi tulee yleensä suvusta, eli vanhemmat saattaa antaa omien isovanhempiensa nimen toiseksi nimeksi. Yleensä kutsumanimenä käytetään ensimmäistä nimeä, mutta jotkut haluaa käyttää toista tai kolmatta nimeä. Monet nykynimet tulee Raamatusta tai antiikin Roomasta ja Kreikasta, kuten esimerkiksi tosi yleiset nimet Markus ja Maria. Meillä on myös paljon luontoaiheisia nimiä, erityisesti naisille, kuten Tuuli, Pilvi, Helmi, Lilja, Vuokko ja Suvi. Täysin suomalaisia vanhoja nimiä on Rauha ja Suometar naisille ja Aimo, Heimo ja Voitto miehille. Yksi mielenkiintoinen asia on se, että etunimien suosio vaihtelee noin 100 vuoden kiertona. Kun mä olin lapsi 90-luvulla, mun luokalla ja ikäluokassa oli paljon sen nimisiä tyttöjä kuin Jonna, Jenni, Johanna, Hanna, Sanna ja Heidi. Poikia oli Jani, Joni, Juuso, Joonas ja Toni. Nykyään suosituimmat nimet on vanhoja 1900-luvun alkupuoliskon nimiä. Suosittuja tyttöjen nimiä on Olivia, Aino ja Sofia ja poikien taas Eino, Leo ja Väinö. Suomessa on myös perinteisesti juhlittu nimipäivää. Kaikilla nimillä on oma päivänsä kalenterissa. Mun nimipäivä on esimerkiksi 12. toukokuuta. Mutta nykyään tätä ei oikein enää juhlisteta. Yleensä mä saan vaan viestin mun mummalta ja vaarilta mun nimipäivänä. Okei, ensi videossa mä jatkan tätä aihetta ja puhun suomalaisista sukunimistä. Nähdään silloin. Moikka!